Tervetuloa lyhyen levon pariin. Nyt on taas 2 jännittävää jaksoa takana, mutta hieman poikkeuksellisesti, kuten huomata saattaa, niin me ei nauhoitetakaan kyseistä lyhyttä lepoa, kuten aiemmin olemme tehneet, suoraan jaksojen perään, vaan nyt tässä on vähän aikaa kulunut ja Cafe Board Gameilla ollaan puitteita pistetty uuteen kuosiin, mutta me ollaan täällä muistelemassa, että mitä sitä tapahtuikaan jaksoissa 15 ja 16, ja pakko kyllä heti lähteä tietysti niistä isoimmista kysymyksistä liikkeelle, eli ehkä me voidaan puhua pikkusen Gustavista, ja painosanalla pikkuisen, koska hän oli paikalla kaikkiaan joku 6-8 minuuttia ensimmäistä lukua. Siis haluaisin kiittää koko tiimiä. Mun mielestä me ehdottomasti tehtiin joku actual play-ennätys tuossa niin kuin silleen niin kuin ruutuaikaa hahmolle niin kuin jakso alkuun. Et se oli kyllä tosi nopea ja silleen, se oli niin kuin siistiä. Se oli nopeasti alta pois. Se oli nopeasti alta pois. Haluatko kertoa jotain päällisiä fiiliksiä? Tämä nyt ei ollut tavallaan eka kerta, kun lähellä käytiin Gustavin kanssa, mutta mitä sun mielessä kulki sillä hetkellä, kun asiat alkoi edetä hyvin nopeasti siinä Aivaria vastaan käydyssä kaksintaistelussa? No siinä käytiin tosi nopeasti tämmöiset niin kuin nämä surun 5 vaihetta kyllä kaikkiin niin kuin tosi nopeat. Siinä on sellainen pieni toivo ensin. Sitten kun näkee sen tilanteen, että okei, tässä ei niin kuin mitään selviytymisen mahdollisuutta, että ne meni saman tien niin kuin sieltä tuli se pelikirja tuli muistaakseni kanssa. Ja siinä kohtaa niin olin sitten silleen, että okei, tässä ei enää pärjätä. Ja sitten siinä kohtaa, kun alettiin olemaan ottaa viimeistä haavaa, niin tuli jo se hyväksyminen. Ja sitten mä että no miten tämä niin saatellaan tästä nyt eteenpäin. Ja sitten iskettiin sinne mantteli eteenpäin ja sitten kiitettiin. Ja sitten mentiin katsoa hyvää showta loppua. Mutta tämä oli mulle tosi tällainen kiinnostava juttu valmistella, koska moni juttu raudottajissa on enemmän tai vähemmän itselle selkeä etukäteen, mutta siinä oli kuitenkin mun nähdäkseni myös monta mahdollisuutta, koska mä varauduin siihen, että sieltä saattaa Niall tai Eltrid esimerkiksi tulla väliin tässä taistelussa, ja jos niin käy, niin mitä tapahtuu sen jälkeen, että onnistuuko ne päihittämään Aivarin, käykö meille niin, että Aivar tulee Aureliota vastaan portaissa ja on, että tapoin sun koko partyn tuossa äsken. Ja sitten meillä on joku Aurelio-show, vai käykö siinä niin, että he pääsee pakoon, mutta nyt he on kaikkien muiden raudottajien jahtaamina Aivarin vihollisina, että tämä asetti itsenikin pelijohtajana aika kiinnostavaan paikkaan. Mua kiinnostaa myös siksi kuulla vähän Helmiltä ja Antilta, että mitä te ajattelitte siinä hetkessä. No siis kyllä siinä niin kuin itse henkilökohtaisesti teki niin kuin mieli silleen estää tämä kuolema, mutta sitten niin kuin Eldridinä niin mietin sitä, että Gustav ei voisi elää sen kanssa sen jälkeen, että jos niin kuin meidän ansiosta tämä kaksintaistelu olisi päättänyt toisin, niin sitten sen takia niin kuin piti vaan seistä ja katsoa. No Niall ei sinänsä olisi välittänyt siitä, voiko Gustav elää sen nöyrytyksen kanssa vai ei, mutta hänellä oli ihan muut syyt olla sekaantumatta. Siellä oli tavallaan aika nopeasti, että sitten kun se Feanturin kehä niin kuin julistettiin ja että okei, näin tapahtuu, niin kyllä Niallilla oli aika selvää, että okei, että mitä hän tekee siitä eteenpäin, ja siihen liittyy se, että ei sekaannu tähän touhuun. Itselle pakko sanoa, että myös oli kiinnostavaa tämä kaikki surun käsittely tämän niin kuin jotenkin Gustavin kuoleman ja nopean pöydästä poistumisen jälkeen. Muun muassa yksi ehdoton suosikkikohtani oli Aurelio myöhemmin Eltridille ja Niallille, että te barbaarit, ettekö te osaa edes surra vai miten se meni? Kyllä, se oli kyllä. Mitä fiiliksiä tavallaan, miten rooli pelata hahmoa, joka saa vaan noin kasuaalisti kuulla, että okei, nyt se toinen kuoli. Se oli haastava hetki, sanotaan niin, mutta ihan sitten luonnollisesti se kuitenkin tuli sieltä. No ehkä siinä oli vähän outoja tuntemuksia tai tämmöistä niin kuin tunneilmaisua näillä muilla hahmoilla, niin ehkä se oli ihan luonnollista kyseenalaista sitä, että mitä tässä nyt tapahtuu. Joo, siinä oli jännä jotenkin, ihan itsekin lähti menemään jotenkin niin kuin, tavallaan samaistumaan, immersoitumaan siihen jotenkin semmoiseen tietynlaiseen niin kuin, holtittomuuteen tai sellaiseen niin kuin, johonkin niin kuin sellaiseen välinpitämättömyyteen, mikä siitä
mitä se niin kuin implikoi jotenkin, että no niin, että tämäkin niin kuin tyyppi vaan tapettiin tuosta sen ihmisen toimesta, jonka pitäisi olla meidän niin kuin, johtaja, ja jollain tavalla, että jos me ollaan jonkun asian puolesta, niin hän sitten edustaa myös sitä, niin sitten se niin kuin tappaa meidän ryhmäjohtaja noin, niin siitä tuli joku sellainen, vähän semmoinen Joker-tyyppinen semmoinen, että I'm just gonna watch the world burn, niin kuin, että ei tässä ole, niin kuin, ei tässä ole niin kuin mitään sellaista niin kuin periaatetta tai niin kuin, etiikkaa, jonka mukaan tässä voisi toimia, niin se oli jotenkin aika vapauttava itse asiassa. Mutta Aurelio ei siitä pitänyt. Hän yritti läpsäistä. Mutta ei onnistunut siinä. Pakko kysyä, mitä Aurelio olisi tehnyt, jos se olisi ollut siellä huoneessa? Ei mitään hajua. Ehkä oli Synoin vain. roolipelaaminen oli helpompaa, kun Aurelio oli poissa, koska se on kuitenkin Aurelio tietää siitä, ehkä on lukenut tästä Feanturin kehästä, mutta käytännössä näkisi sen ehkä vähän naurettavana ja semmoisena, että lopetetaanpa nyt tämä, että me ollaan ihan samalla puolella kaikki. Joo, Ravennassa tuskin on ihan ainakaan vastaavaa. Niin, juuri näin. Asti kaksi taistelua. Jep. Ja toisaalta mä olin itse tietysti pelijohtajanahan, se oli mielenkiintoista myös maailmanrakennuksen kannalta, että se todella meni näin, että siinä ne henkilöt katsoivat, mitä Gustaville kävi, ja sitten se oli business as usual, että se kertoo jotain siitä maailmasta ja raudottajista ikään kuin järjestönä, että tällaista voi toisinaan tapahtua, ja sitten vaan eteenpäin, että siinä oli semmoinen karu muistutus siitä, että minkälaisessa maailmassa liikutaan. Ja oli jotenkin omasta mielestäni ja luulen, että myös vähän Nialin mielestä niin kuin se irvokkuuden huipentuma oli ne hautajaiset jollain tavalla. Että siellä sitten vanhat ukot hurskastelee siinä ympärillä. Niin siinä oli jotain niin kuin, silleen kutkuttavalla tavalla sietämätöntä. Että ai jumaliste, tätä ei niin kuin. Kyllä, että mestasin hänet juuri äsken ja nyt hän oli kyllä hyvä ystävä. Meillä oli vähän erimielisyyksiä niin tapoin, mutta hyvä jätkä. Kyllä. Mutta pakko kiinnittää huomiota myös sitten kaikkeen, mitä Vade on saanut katsoa tuolta kankaan toiselta puolelta, mitä tapahtui sitten tässä jälkeen, koska 3 raudoittajaa lähti tornilta matkaan uusiin tehtäviin ja ikään kuin uusien aseiden kanssa, mistä varmasti vähäisin ei myöskään ole tämä, mitä Aurelio nyt kantaa mukanaan, niin mä jotenkin itsekin tiesin, että se on varmaan pelaajalle aika intensiivinen aloitus tässä sitten seuraavassa jaksossa, tämä niin kuin riimun saanti, mutta mitä jotenkin ajatuksia, oliko se Aureliolle helppo päätös ottaa se riimu vastaan ja mitä siinä kohtaa mielessä liikkuu, kun alkaa näitä näkyjä ja ukkosen ääntä kuulua? Se oli mulle pelaajana helppo. Että mä tykkään pelata taian käyttäjiä ja nyt kun ei sitä suoraan pääse tekemään, niin sitten tämmöisen vähän mutkan kautta ja vähän makaberimman kautta, mutta Aureliolle kyllä se oli ehkä niin kuin luonnollinen vaihtoehto ihan semmoista uteliaisuudesta ja siitä näkökulmasta taikuuteen, mitä ei muuten saa taikuuden käyttäjän näkökulmasta. Kyllä sinänsä ihan helppo valinta. Tässä on just nämä kaikki universumit, mitä olisi voinut käydä, että jos sen osoittanut Eldred tai jopa jos sen osoittanut Gustav tai niin kuin näin, mutta me ollaan kuitenkin nyt Eldred ryhmänjohtajana ryhmässä, missä on 2 tällaista vähän tulen ja salaman narkaa taian käyttäjää, niin mitkä on Eldredin fiilikset tästä uudesta johtotehtävästä? No siis melko taas jännittyneet vaihteeksi, että on kyllä vähän tuollaiset villit kortit niin kuin 2 kappaleen mukana. Mä rakastan sitä asetelmaa, että sä oot se johtaja, noin 2 sellaista superihmistä, jolla on jotain minuarivoimia, niin sitten sä oot vaan silleen, no niin, pojat, lähdetäänpäs. Jep, ja mulla on kuitenkin käsikanuna, No niin, ei sitä sä kyllä pistät ne tuo kasaan ihan selkeästi. Joo. I want do it or else. Joo. Ja sitten sieltä tulee pikkuliekit. Se oli kyllä ihan mukavaa vaihtelua kans niin kuin varsinkin ajatellen, että ehkä tarvitsi vähän aikaa tähän Gustavin menetykseen, niin pelata ikään kuin sitä matkantekoa silleen aika rauhallisesti, että musta tuntuu varsinkin ehkä tämän niin kuin sarjan kontekstissa, niin siinä on ehkä
aika paljonkin pelaajille tilaa niin kuin tehdä ja olla, ja musta sen seurauksena syntyi niin kuin hyviä keskusteluja, paitsi tämä niin kuin, Niall ja Aurelio silleen niin kuin street smart versus book smarts niin kuin lähestyminen taikuuteen oli yksi sellainen ehdoton suosikki, ja sitten vielä myöhemmin tämä, missä me oikeasti opitaan ehkä ekaa kertaa eniten Eltridistä, mikä oli jotenkin siistiä, niin jotenkin kiinnostaa kuulla teidän fiiliksiä niin kuin niistä hetkistä myös, että oliko se vaan sellainen luonteva jatkumo jotenkin siitä niin kuin aikaisemmasta, jos mietitään nyt ensin vaikka sitä Niall ja Aurelion keskustelua. No, kyllä niin kuin jotenkin Aurelio on niin kuin Niallille ollut ehkä aina se jotenkin vaikein niin kuin henkilö saada niin kuin semmoista yhteyttä, että kun se tuntuu, että se on jotenkin niin kuin silleen eri maata. Ja, sitä ei voi ärsyttää niin helposti kuin muita. Sitä ei voi ärsyttää niin helposti ja sen tavallaan periaatteet on silleen aika vahvoja, kun niin kuin Niall on enemmän itse niin kuin semmoinen, että se tykkää niin kuin etsiä niitä reikiä haarniskassa tavallaan. Niin tässä oli jotenkin, tunsin niin kuin ensimmäistä kertaa sellaisen että tässä on nyt joku niin kuin yhteys näiden kahden välillä ihan eri tavalla kuin mitä ennen on ollut. Ja se oli todella niin kuin miellyttävä ja mukava hetki pelata. Ja joo, se syvensi mun mielestä näiden kahden hahmon suhdetta tosi paljon. Joo, samaa mieltä. Löytyy ehkä semmoinen yhteinen kosketuspinta jotenkin ekaa kertaa, että en ole nähnyt syytä, miksi Aurelio pitäisi Niallista tai Nialta Aureliosta välttämättä. Muuta kuin, että ne on työkavereita, jotka ei pidä toisistaan, that's it oikeastaan, niin nyt on edes vähän semmoista jotain, mitä jutella kahvipöydässä. Silleen, okei, tämä taikuus, am I right? Niin ja joku semmoinen, että kun se ei ole niin kuin Aureliollekaan varmasti niin kuin, tai ei ollut, eikä tule olemaan niin kuin helppoa jotenkin liilata sen voiman ja toisaalta siitä syntyvän tämmöisen niin kuin tuskan ja vastuun kanssa tavallaan, niin sitten siinä on niin kuin, se oli Niallille musta semmoinen niin kuin tarttumapinta, mitä kautta se yhteys pystyi syntymään, että okei, toikaan ei ole ihan niin kuin jotenkin haavoittumaton tavallaan ja se joo. Mutta ehkä koko tässä niin kun matkustusmontakessa tai mikä se nyt onkaan tämmöistä vähän kevyempää kanssakäymistä, niin siinä on mulla vahvasti sellainen fiilis, että se on tyyntämyrsky edellä. Että okei, nyt ollaan menossa Ettimin nuorin kirjastoon, niin okei, no nyt vähän jutellaan ja vähän tälleen. Ihan sama, mennään vaan tietä eteenpäin. Jos jatkammekin matkaa, eikä pysähdykään. I'm so happy, I wish this journey could go on forever. Siis vitsi, siihen syntyi semmoinen temaattinen yhteys just tämän tyyntämyrskyn edellä, kun siinä on vielä tämä Eltridin oma tällainen myrsky-backstorin avaus siellä jossain nuotion äärellä. Niin myös vähän Helmille sitä, että miltä se tuntui näin pitkän ajan päästä niin kuin jotenkin avata Eltridin taustoja. Se oli tosi kiva avata niitä taustoja, ja sitten musta tuntuu, että tässä on just vähän mennyt silleen, että varsinkin just Niallin tarina on tullut niin kuin tosi luontoisesti paljon enemmän niin kuin aluksi, ja sitten just vähän vaihdellut se, niin sitten Eldred ei ole hahmona mikään semmoinen niin jotenkin esiin tuleva, että mä en tiedä, missä kohtaa se olisi tullut ilmi se tarina myöskään, jos ei se olisi ollut tämän näyn kautta, niin se on jotenkin tosi hyvä, niin kuin, tavallaan Eldredin oli pakko myös niin kuin kertoa. Joo, ja mä luulen, että sulla ehkä vähän niin kuin meni niitä momentteja vahingossa ohi siitä, kun sulla piti olla tämä recurring villain, tämä myrskyminder. Sitten me oltiin vaan puoli silleen, no okei, ostaa. Se meni vähän niin kuin tuossa noiksi silleen, että se vasta kuopattiin. Se oli tosi siistiä, että se nyt tuli niin kuin uudelleen niin kuin Aurelion kautta linkkinä siihen. Ja se oli jotenkin, musta se oli tosi siistiä katsoa sieltä takaa, kun sä kerroit sen taustatarinasta. Se oli silleen, että niin tämän takia tämä seuraa näitä käskyjä aina. Että kun se on ollut aina silleen, että miksi tämä tyyppi on niin jäykkä, niin nyt nyt se on tämän takia näin jäykkä, totta kai. Ja se jotenkin vaan naksahti saman tien, niin se oli kyllä tosi herkullinen hetki munkin mielestä. Kyllä. Nice. Ja me ollaan kyllä siinä vaiheessa, että pian aletaan katsoa eteenpäin tuleviin ja ehkä viimeisinkin vaiheisiin tässä meidän raudoittajakampanjassa. Otetaan vielä viimeinen sana, että millä fiiliksillä eteenpäin, jos pitää yhteen sanaa tiivistää. Haikea. Sähköinen. Odottavainen. Apua. Hyvät tiivistykset. Ja
ei muuta kuin nähdään tulevissa jaksoissa. Ihanaa, että olette katsonut tähän asti ja jatkoa seuraa.